Juu, tervetuloa tähän kanavalle ja tuli tämmönen energiajuoma nyt ostettu ja harmillista, kun se uimahalli on kiinni, kun ei päässyt. Siinä kävi sillä lailla, että siellä tuli joku teknisiä ongelmia ja sen takia mä en päässytkään uimaan tänään, niin ajattelin nyt tehdä tämmösen energian pienen viikonlopun kunniaksi tämmösen nopea energiajuomaveron, niin ajattelin tehdä tämmösen videon tästä energiajuomasta, niin nyt mä ostin tämmösen niinku, mitäs mä nyt sanoisin sulle, että tässä on myös vitamiinia, tässä kyllä on energiajuomassa myös kofeiiniä, niin mun mielestä. Joo, on tässä varmaan on kofeiiniä, että joo. Vai on tässä kofeiiniä, joo. Hiilihapotepitoinen energiajuoma, hedelmämehua tiivistessä, tauriinia, joo, ja siinä on kofeiiniä, joo. Ja makeutusaineet, juu. Tästä taas nyt tää tuoksu. Testataan vielä uudestaan tuoksu. Joo, on se. Tää on vähän niinku hedelmäinen makeutusaine, makuinen, että joo. Että ajattelin nyt tässä tehdä pienen makutesti tästä energiajuomasta, että joo. Mä nyt maistan mitä tää maistuu, tai nyt testataan maku. Oho, tää onkin yllättävän hyvä tää energiajuoma. Testataan vielä maku. Otetaan vielä. Juu, on tää aika hyvää tää energiajuoma, että kyllä tää voi sanoa, että on kyllä, voisiko antaa tälle 10/10 tälle tästä makutestille, että kyllä tää on erittäin hyvää, tää on niinku juisin Monster energiajuoma, että joo, että on tää nyt aika hyvää, että tulipa nyt ostettu pitkästä aikaa taas energiajuomaa, että joo. Otetaan vielä. On ihan hyvää tää energiajuoma, että juu. Niin. Et kyllä voi sanoa, että 10/10 tää on hyvää tää energiajuoma, ja voisin sanoa, että harmi, että se uimahalli juttu nyt ei kävikin tällä harmittu, että se uimahalli juttu nyt tähän tuli, että no huomenna sitten uudestaan sit uimaa, että sinne tuli joku tekninen ongelma, niin ei joskus voi tilanteihin tulla muutoksia, että ei sillä voinut mitään, että joskus väliin tulee niitä muutoksia, kyllä se hyvin ymmärrettävää, että niihin tulee joku ongelma, mutta ja siinä ei edes päässyt sisäänkään sinne
ei päässyt edes maksamaankaan sitä siinä sisäpääsyä. No, ei kai siinä mitään, mutta eli mennään nyt suoraan asiaan, eli Deskillis, eli Lisa, että voisi sanoa antaa tälle hajulle ja makulle 10/10, että joo, että kyllä tässä on myös vitamiinikin, B-vitamiini. Mun mielestä tässä lukee B-vitamiinia, graniittiinia ja B-vitamiinia, että kyllä tässä vitamiini tulee, että kyllä tässäkin pärisee, että joo, niin, että kyllä tää on ihan hyvä tää energiajuoma, että tulipas nyt pitkästä aikaa taas ostettua energiajuomaa, että joo, että olisiko parempi, jos mä menen tällä seisovalta, että kyllä tää on ihan, tästä taas vielä haju. Juu, on tää aika hyvä makutesti. Tai tää hajukin voisi antaa 10/10, että joo, nyt testataan vielä maku. No, ei tätä voi sanoa ihan, ihan niinku pahaa makuiseksi, että kyllä tää ihan hyvä on, että ihan hyvä on tää maku, että tää energiajuoma on ihan hyvä, tää on niinku juise